No niin, ja se olisi taas Onni täällä, terve. Lähetään tänne Desert Resortille. Mä pistin ton haukkaileelle EXP-saren ja meillä on tuossa money kärjessä ja etsin näyttäis tuplamatsia tuleva. Voit vaikka vetää mania raudokombolla. Vai eikö nää olekaan tuplamatsi? Naistakaa vittu sitten. Mulla repeli oli käytössä. Nyt tulee villee pokemoneen ihan homona. Okei, siellä ei oo mitään. Lähetäs tänne. Tää on muuten sen näköinen ei, että tää antais jotain. Vittu. Aha. Aha. Ei mitään. No jatketaan sitten seikkailu. Okei, tossa on varmaan, tää varmaan hiilaa, kun tän tappaa. Tappaa, joo. Hakkaa. No niin, mitä hän saa? Oho, siellä on engineeri Aleksia. Niillä on Flaavi. Se on yksi mun lemppari pokemoneista varmaan, tai Ampharos on kyllä kivempi, mutta hän toi itse vaan huono niiden muodoissa ja mun mielestä. Mä tykkään, Ampharos on niinku paras, sitten tulee ihan selkeästi Mareep ja sitten tulee tää. Okei, siellä on Troukt. Voisi vaikka vetää Psybeamia. Nopea taas vähän edessä nyt on niin paljon kattelemista. Mitäs sit? Oho, speedit meni sinne. Oho, ei nää debuffaa vaan niin perkeleesti, mutta silti se kuolee tähän Psybeam. Noin, sinne meni. Te hiilais, kun mulla tossa haukkailelta meni vähän HP:tä, kun tuli sellainen ampipommi vastaan, mutta ei päässyt karkuun, kun juoksin hiilauspaikasta tänne. Hän vois pistää tän tulille. Tässä näkee kyllä vähän huonosti, kun on tää homma tässä. Oho, siellä tulee villiä. Onks se septailia vähän? Ei nyt tota varmaan saa nappaa. Tää on kai, tääkin on Desert Resort, ettei se nyt ollut toi eka tossa. Ei, kun nyt on meillä ollut X-Kissor. Mikä homma? Ei se tehnyt paljon. Ja miksi vitus sillä on X-Kissor? Se on 20 level septaili. Kyllä me ehkä toinenkin kestettäis, mutta vaihdetaan polttaja. Kyllä vähän pelotti. Mutta eihän se nyt ois kummiskaan joku 7 leveliä pienempi ja se ei oo stabia, niin se paljon pitäis tehäkään. Kritti olisi voinut tehdä ihan saatanasta. Hän toimii tuosta Big Attackilläkin tällä kertaa. Haukkailee vähän leveliä. Tämä on vitun kova attack kyllä, tai niinku verrattuna tohon special attackiin. Voi vittu. Tähän toi joku psykik äijä. Se on joku itemi tuossa vieressä. Okei, tääkin on jumala. Niin siellä on Celebi. Okei, mani ei kyllä tota... Eikö itseasiassa mullahan on se... Hitten poveri. Jos se nyt on se superi, niin mä oon kyllä... Aika satarosesti varmaan, että tää on fire. Ja safeguardi ei tee paljon mitään. Kyllä mä veikkasin, että tää on fire. Eikö se ihan tolle väriikin? Tää on fire. Joo, fire, fire. Fire. Ja siis kuoliskohan nyt, kun se ottaa ton Sandstorm. Sandstorm damage. Paljonko Magic Leaf tekee? Siis aika paljon. Tai no, en mä kuitenkaan sitä resistaa. Vedetäis Hidden Boy. Noi, helppo. Haukkailijalle taas leveli. Twister! Eikö se ole se Dragon tyypin liike? Joo. No... Whirlwindi aika paska. Tai ei siis siihen mitään tehdä. Chan tätäkin voi sanoa akkurasi miinusta, että sillä voi jotain tehdä. Täällä on kaksi Pokemoni. Pibareli. Mitä Rauno? Rauno hoitaa nää normal type.
Aina tää on näin digi, mä olin unohtanut, mä olin pistänyt tän tälle. Noin sinne sujahti. Ei mene jumalat vittuille. Nyt se itemi. Se on tässä. Kopaperry. Ei nyt varmaan mikään kovin ihmeellinen. En oo kyllä yhtään varmaan mitä toi tekee. Jos vaihtaa toi polttaa ja vähän kärkeä, kun Mani otti vähän hittiä tuossa viime fightissa. Niin... No, tääkin joku itemi. Spell tag. En kyllä muista mitä toi ikään teki. Nää itemit ei nyt tunnu olevan ihan hallussa. Ainakin tässä nyt on huomannut. Ja tässä on joku Reineri. Mekin vois vähän lopettaa näin treenerin hakkaaminen. Me käymään siellä Relic Castlessa vai jossain vitun luolassa, mikä täällä on. Mehän saadaan sieltä napata myös uusi Pokemon. Okei, Watch Hogi. Ei tuon mitään kovin pelottavaa pitäisi olla varmaan. Polttajat on hoitaa ehkä Flame Wheelillä. Ja haitelleen leveli. Okei, katsotaan. Joo, niitä Flame Wheeliä. Okei, Burni, se on hyvä. Ja siellä on Rough Skin. Ja siellä on Hypnosis. No ei nertti. Emme vittu tästä herätä moneen vuoroon, niin sitä saa hakata meitä ihan rauhassa. Pistää vaan Rauno. Eikö polttaa nyt mun aliveliänsä, kun tää jakautuu 3 Pekkaa tää expa tästä, niin... Vittu, se on tää on ihan perseestä tää Watchogi. Skipataas tää Watchogi, tää on ihan anuksesta. No niin, se oli erittäin perseestä. Kyllä sit sai lopulta tapettua ja... tässä oli hiekka. Tota me päästään karkuun, mulla on vieläkin se polttaja kädessä, kun en ehtinyt vaihtaa, kun mä en ehtinyt asua askelta, kun tuli jo tää villi. Vittu. No niin, eihän polttaja nukkumassakin pääse karkuun. Hyvä. Vaihdan heti Rauno kärkeen, niin ei tarvi. Mennään sitten hiilaamaan tämän jälkeen itemiä. Vittu vittu kuumotti, kun painoin vahingosta digiä. Sitä enää voi käyttää täällä, kun sitä voi käyttää vaan luolissa. Ja prism scale. Olen nyt käyttää vaikka sellainen repeli. Meillä yksi vielä taitaa olla. Tästä kyllä tulee aika helvettiä, jos meillä on vain yksi repeli, mutta... Mikä täällä on kuin item? Cell Butter. Voidaan siis katsoa, mitä nää tekee nää uusimmat itemit. Mä oon täällä aika ylhäällä. Spell Tag, Boost, Ghost Type Moves. Meillä ei niitä oo. Tää tais jotenkin johonkin... Tää tais ton... Milotikin kehittää siitä sen ekasta muodosta. Mä en muista mikä sen nimi on. Okei, toi on ihan hyvä varmaan. Tai no ei oikeastaan, mutta no ihan sellainen. Ottaen se varmaan silti niistä damakee. Se vitussa se hiili ei jäänyt on. Oikein siellä. Ja nyt taas pitää vaihtaa Pokemoni tuosta kärjestä. Vaihtaa vaikka Maniin, kun se on pieni levelis. Tai no, haukkailee on pieni levelis, mutta... Mani on niinku siinä suhteessa. Oi vittu. Mikä itemi tässä on? X-Special, aika kova. Ja tolla kelpaa tuhota. Täälläkin on joku itemi. Firestone, meillä on noita nyt 2. Ja sit Stonea kyllä löytyy. Ah, niin tässä on joku luola. Tätä me etittiinkin. Mikäs tän nimi on? Relic Castle. No niin, heti tulee Pokemon. Mikä tän nimi on? Fione. Sitä on niinku Manafi, mutta huonompi. No, tää ei nyt oo ihan se, mitä me haettiin, mutta heitä nyt Quick Balli. Tää on joku legendary mythikali helvetti, niin ei tää vittu varmaan jääkään. Eikö se haittaa? Mä en noista legendaarista Mythical helveteistä tykkään muutenkaan. Ei ees heilahtanut. Oi helvetti. Okei, on oikeesti käyttää vähän turhaa paskaa. Kyllä meidän Water Type voisi kelvata. Ei mekin mitään pallo. Meillä olisi tää Hidden Power, mutta se tekee... Testataan kestääkö se Psybeam. Ei me sitä tarvita, jos se ei kestä yhtään Psybeam.
Voi vittu, se Sconfuse heitti. No kyllä me silti Psybeam saada. Voi veikkaa, että se vois vanesottaantua. Ei vanesottaantua. Heitä vaikka Duskballi. Tää on kuitenkin luol. Ei heilahtanutkaan, voi helvetti. Meillä menee vähän kaikki pokeballot tähän. Helvetin Fione. Testaa kestääkö se yhden hitten power. Tää on mun mielestä fire, niin... Jos me päästäis lyömään, kun tää tulee nää Confused. Okei, päästi. Kestääköhän se tänne? Kesti ihan easy. Nyt se on heiltä punaisella, niin nyt tässä voi olla jotain chanssiäkin. Mitä palloja meillä on? Eiks tää toiminut Water Type? Toi on Water Type. Heitä Netball. Okei. Ja jäi. Hiiä Pione. Kyllä tää on hyvä. En oo ikinä käyttänyt. It drifts in warm seas. It always returns to where it was born. No matter how far it had drifted. Tää on... Oh. Sea Drifter Pokemon. Tää on varmaan joku... Kai mä pistän tän nimeksi vaikka nyt vaan niinku... Tää on kuule... Nyt. Driftaaja. Tää on hyvä. Mä menen edes katto setit. Okei, meillä on kaksi uutta. Mä oon saatu napattua Pokemonilta aika perkeleesti. Taitaa olla Norm Tickfat. Ups, taitaa resistaa noin muutenkin. Aika hyvä. Kyllä me driftaa otetaan tiimi. Käy aika hiilaamassa. Me varmaan pitää tuolle driftaajalle pistää toi EXP-sare. Ja alkaa käyttää tuota haukkaileita. Koska sillä on parempi moveset. Ihan selkeästi. Tää on ei silläkään mikään kaikissa iskuissa 40 poveria, ettei nekään tuo silleen. Tuolla on yksi hyökkäy liikä, siinä on 40 poveria, niin... En tiedä, mitä mä bagiin menin kattoo. Eli Pokemon... Take. Ai tässä ei oo vielä sitä tradea. Jossain kenessä se taas tullu. Tai oikein jossain Black 2 jopa. Nyt pistää haukkailee tonne kärke. Ja menee sinne haukkaile. Nyt ois ehkä hakata noita treenereitä muutama. Hakattiinko me tää äsken? Ei hakattu. Ja hänellä on yksi Pokemoni. On, joo. Ja se yksi Pokemoni on Infernape. Voi helvetti. Nyt vaan pitää toivoa, että toi osaa Thunder tai Ice Punch. En mä sitä oppiiks toi Ice Punch. Siis on kyllä vähän tännäköinen VR, että se ei opi. Mut ei se nyt voi olla sitä. Bustia vaan. Okei, Mac Punch. Se voi kyllä tehdä damage. Teki aivan helvetisti. Gustit tekee vittu on yksi damage tohon. Super effective Gusti ei nytkään tehnyt paljon. Haukkailee. Tais haukata vähän liian ison pala. Heitetään money. Toivotaan nyt tolleen mitään Fire Punchia tai Flare Blitzia tolla levelillä, niin... Mä meikkaan, että moni vanisottaa tän Psybeamilla, mutta... Taunt. Ihan hyvä. En muutenkaan mitä muuta heittänyt kuin Psybeam. Tai Sandstormi on lääräistävä, kun koko ajan ottaa damake. Okei, Mac Punch. Toivottavasti se nyt krittaa, että on turhaa hitti. Aina ei se ole väliä, kun menen kuitenkin hiilaa tämän matsin jälkeen, kun mä haluan käyttää tuota haukkailijata, mutta kun sä oot niin paljon damake. Sinne meni. Taas kolme pekkaa ekspotittu, niin ei saa yhtään kuka. Driftaa saa aika paljon, mutta ei siltikään saa näistä leveliä. Ja eti ilama. Ei voi vittu!
No hilotaan nyt ihan kunnolla, ettei kuolla sitten. No tätä vastaan me ei äsken tapeltu. Katsotaan tästä paketti. Nyt tulisiko hyvä matchup tätä haukkailijaita vastaan. Tää nyt on aika paskat liikkeet silleen, ei tää oikein pärjää ehkä silleen voisin sanoa. Voi Gardevoiri. Haukkailella ei niinku mitään tavasta. Quick Attack varmaan jotenkin se eniten damakea tän liikkeestä. Tää on kyllä vähän vittu mä en voi ottaa rauhaa. Tää on kyllä vähän höpsöä tää. Koko ajan joutaa vaihtaa vaan haukkailleen menemään ja sitten tää menee 3 pekkaa tää expa joka kerta. Okay, wish. Itse asiassa tää Gardevoir vaan kärsyttä. Eiku itseasiassa vois pistää ton päälle. Mitäs se antaa? Soft Sandy. Ei mikä se tällä hetkellä mitään tehdä. Meillä on aika hyvin noita toisia jotain type boosteria itemeitä. Niitä me ollaan saatu aivan saannasta. Täällä on ku item. Täällä on kans villi Pokemoni. Tässä se osaa Toivottavasti se ei oo sellainen Electros. Tekis vähän mieli juosta karkuun, et vähän tekis mieli kans vaihtaa. Mä veikkaan, että haukkailee kestää yhden Electric-typin liikke. Eikä se päässyt tekemään. Noilta pääsee enemmän aika helposti karku. Voi vittu. Okei, tässä on joku item. Poison Barb. Taas sellainen boost-item, mistä äsken puhuin. Lisää vaan niitä. Tässä on tää Relic Castle. Me voitais ehkä kohta lähteä tän treenerin ton itemin jälkeen lähdetään seikkaa ton relikkaasta, jos sä pääsee edes mihinkään, onks joku endgame-homma, en ole ihan varma, mutta... Ja täällä on yksi Pokemon. Nää kaikilla tuntuu olevan se yksi Pokemon. Mikä se on vittu Sveilolous? Aha! Mutta ei meillä on se Twisteri. Kun ei meidän Twisterit vittu rehtaata. Tekee oikeestaan varmaan kuin 10% tohon HP:stä. Twisterissä on 40 poweria, eikä se ole stabia muutenkaan, ja se on spesiaalia, mun spesiaali täkki on aika nähty homma muutenkin. Okei, Rouri. Vaihtuisko... Kuka? Okei, no, mä olisin Raunoa vaihtanut muutenkin. Meni aika täydellisesti. Eli sitä double kickia vaan. No, yhdellä potkulla meni taas. Kyllä Rauno on hoitanut hommat hyvin. Arvaa, että taas tuli 3 pekkaa HP. Mä vittu, rupee vituttaa toi 3 pekkaa niinku ihan saatanasta. Ai, tässä on itemi. Steel Gemi, aika turha. Eikö nää näy yhtään? Mikä tää on? Onks tääkin relikkaasti? Onks tää on 6 paikka? Saamme täältkin napata Pokemon. Relikkaasti. Aika turhaa sitä, että pääsee hyppään. Toiset voi pääsee hyppää tänne. Täällä on kuin itemi. Rindoberry. Pitäis jos katsoa noin kaikki berryt, mitä meillä on, jos se loisi jotain hyvää, mutta ei ne berryt yleensä oo mitään hyviä. On tossa yksi ruut. Britkemail S-käin, toi mikään legenda varmaan. Missä se oli? Täällä on se relikkaasti. Tää eikä voi oikein repeleillä olla ihan kiva, mutta... Onks tää treeneri? Okei, täällä on toi Psychic poiki. Hakataan sitten tästä nopealle, tutkita. Okei, tääkin on jumala taas, voi pojat. Dynamo. Ah niin, se on toi. Tuolla kyllä voi olla joku Charge-beami tai joku Spark. Joka haukkailee, pitää taas vaihtaa mene. Onko tuolla Leviteetti? Ainakin se leijuu tosi ilmassa, että kyllä mä veikkaan, että sitä on. Niin mä Rauno olisin muuten vaihtanut vetänyt digin.
vittu Thunderwave. Ja Mani nyt otti vähän turhuutta tosta, eli tää Psybeam. Mikä vitun nyt se tulee Chargebeam. Toivottavasti se nyt boostaa se special attack. Vitku ei pitäisi sanoa, että toivottavasti ei boostaa, kun sit se tietenkin boostaa. Me on nyt yritää, kyllä mä veikkaan, että Psybeam saattais one shottaa. Oi vittu, se on jo boostannut 2 kertaa. Noniin, päästiin Psybeamiin. Mä veikkaan, että se ei one shottaa toilla. Ah, okei. Okay. Niin, no, se oli Dynamoisin. Se on ykkösmuoto, niin... Ja expa tuli vähemmän, kun kyllä haukkaili sai leveli. Attack nousee. Nyt täällä on joku. Bronzongi. Se nyt on aika eksoottinen. Nyt se on Bronzong, ei meillä ole siellä niinku mitään. Mutta kuin polttaja. Tää haukkailen kaikki matchupit on kyllä ollut ihan perseestä. Tää haukkailen on muutenkin aika perseestä. Pitää katsoa nyt tän matsin jälkeen, että onks me mitään TM:iä, mitä voidaan opettaa sille, kun sillä on meidän tiimin huonoimmat liikkeet ehkä tällä hetkellä. Tää kaikki tuntuu, kun vetää nyt kaikki statusefektejä niin koko ajan. Voisiko me lyödä sitä Bronzong? Ei itseään, kun Bronzongi. Okei, okay, Imprison. Turha. Okei, okay, Flame Wheel. Noniin, hyvä, me päästiin heti Confused pois. Olisiko vanhasotti? Vähän liikaa. Voi vittu, mikä Bronzongi. No nyt on käyty hiilaamassa. Kyllä toi toka treeneri oli aika perseestä. Polttaakin mennä kuolla, kun siellä Bronzongilla oli sellainen extra sensori ja vaikka mitä, mutta... Mä skippasin sen matsin varmaan, koska... Tai en varmaan, kun kyllä mä skippaan sen, kun se oli kesti niin vitun kauan. Käytin se koulutus aina chestoperinkin käyttämään. Se vaan oli niin persästä se Bronzong. Mutta okei, okay, näissä käytti silleen kävellä. Juu. Vielä tässä tulee tupla. Tupla matsi, kuten huomasit. Aa. Lume oli se... Arkeops, onko se nimi, ja sitten toinen on se, coveri on se Karrakos, tais, olisiko ollut, en muista, onko se se eka vai toka muuta, mutta kyllä mä tykkään tosta linnusta enemmän, se taisi olla aika paska ability, mutta kyllä me otetaan se. Mä veikkaan, että nekin saattaa olla silleen randomisoitu. Pitää toi käydä varmaan siellä kaupungissa. Aa, me ei vielä, niin tuonne ei vielä pääse varmaan pitkään. Mennään käymään täällä alhaalla, jos täällä olisi jotain itemeitä esim. Annoin heti sinne alapua. Dive puoli, aika turha. Ja... Selviää seuraavassa jaksossa, mitä me saamme tuosta. Ai voi vittu, Kryogonal. Toi on silleen ihan siisti, mutta toi on aika paska varmaan, kun se ei silleen kehitysmuotoon. Mä en silleen... Porukka ei varmaan kai tykkää tosta, mä tykkään tosta. Voi homo, en tykkää, vitu Kryogonal. Ei vetänyt puoliakaan. Vitu Kryogonal. Tuolle mä en halua juosta noista karkuun, mä tiedän, että mä kuitenkaan vittu pääsen, mutta kun en mä sit jaksa vaihtaakaan. Mä saan tosta ehkä joku 100 expaa per nenä, kun mä tapan tuon. Ah, sillä on Ice Shardikin. Tää Rauno. Onneksi täällä ihan tää on sitä vitun Sandstormia, niin... Onhan sitku Rauno on vielä 29, ei varma. Aini vois ottaa toi itemmin. Black Flute. Onks se itseasiassa se... Aa, mä ajattelin, että tää ois ollu se mikä niinku... käytänyt niinku uudestaan käyttävä repeli. Sekin taisi olla, kun tullaan huilu. En mä tiedä, onko se skeneessä sitä itemiä, mutta kyllä se joku semmonen oli. Okei, sieltä tulee Fione. Näen mä. Ostaa vaan kartta. Me ei nyt silleen tuota Fionea hakata. Eihän mä taas yhden askeleen kävellä.
Tai eikö sieltä nyt kiratina? Vittu, mikä tää Skuntank? Vittu, toi ois tullut tiimi. Toi on ihan vittu. Meemi. Molt pleikkel. Näin päästään karkuun. On hyvä, että se teki Screech. Kaikellaan Rauno. Ei haukkaile ja katsota mitä voi tehdä, kun se on kuitenkin ottanut Screechia, niin tää tulee joku vitun Ika Impacti kuitenkin. Vitun Smokescreen. Eikö se ollut Dark Poison? Mä veikkaan, että se voisi olla. Vedetään Digi. Mä en tiedä, Poisoni saattaa resistaa fightingin, niin... Nyt se tulee Earthquake kuitenkin. Ja Fury Swipe, se onneksi väistettiin mua traumaa siitä liikkeestä. Puikolle kuitenkin käy vähän ikävästi. Avansotti. Nyt kyllä Rauno saa leveli. Noin. 29. Brick Break. Noni. 75-50. Tässä on niinku 80. No, vedetään se tohon. Mä en tykkään Double Kickista sillä, kun siinä on ilmat chanssit kritata kuitenkin. Tai ei oo, mut... Väliäkö tuolla? Nyt me kuitenkin vaan käytetään vaan Brick Breakia. Ai no niin. Driftaal on parempi attack kuin special attack. Tota mä en kyllä olettanut. Toi näyttää siltä, että se oppi jonkun psyhikin ja Bubble Beam ja sit se on niinku siinä. Ottiko meillä Pokemon niinku kuinka paljon damage? Haukkailu on vähän se ottaa. Ois vähän... Tää, me jätettiin tänne joku treeneri kai. Onks tää treeneri? Ei, se me hakattiin jo. Siinä. Voi vittu! Mä oon haukkailu, jos tässä matsista niin mä oon damake, että vaihdetaan se pois ja laitetaan manikärkeä. Se jos on vielä yhtään leveliä kai tässä jaksossa, vaikka me sitä tultiin tänne käynnössä silleen käyttää, mutta kun me saatiin toi driftaaja, niin ei paljon tarvinnut. Okei, täällä on taas yksi Pokemoni. Panseer. Okei, se on toi. Mikä se sitten Psybeamiin kuoli? Tuli varmaan mikä... Oho, kesti yhden sit kun Sandstorm. Ah vittu, mäkin otan silti sit Sandstorm sit namakki. Nyt vois pistää tää taas käyttöön. Onko täällä vielä jotain? Onhan täällä nämä treenerikin. Se nyt saadaan se kiinni. Noin. Tää taitaa jatkuu vielä ihan silleen semi pitkälle tonne oikealle. Eikö vasemmalle? Joo. Ai täällä on hyhtiä. Nyt ois voinut olla toi... Haukkailee ihan hyvä, kun mä... Noit Villa Dugtrio on tässä tullut aika paljon, ja ne osaa kai pelkästään noit Ground-tyypin liikkeitä, niin... Eiköhän me täällä Psybeamillakin päin... Ah, toi Dug... Mikä... Itun 5 leveliä pienempi Dugtrio outspeedaa... Manin. Just niin. Ei vittu kestä. Ei, se jotain sitä Sandstorm damage. Okei, Magnitude 7 teki aika paljon. Me saadaan tästä kai leveli. Dugtry on kuitenkin kehittynyt, niin sitten tulee hyvä tekspi. Ja otetaan Sandstorm Dama. Lairon. Olisiko tää vaikka... Rau, meidän sanoo Mani, mutta eikä me Rauno vedet. Rauno hoitaa. Me kuulemme Brick Break, katsotaas miltä näyttää. Heitä Quick Lovella Old Speedat aloittaa, kun me ollaan muutenkin 7 leveliä isompia kuitenkin ollaan. Heitä Boom. Ei me, Rauno on kyllä saatanan hyvä. Aha, siellä on Aftermatti. Teki ihan vitusti. Kyllä Rauno kestää. Kestävyys kuningas Rauno. Me kyllä voitais vaihtaa. Mani sai nyt sen levelin, niin vaihdetaan polttaja kärki. Miten onko täällä se enää mitään? Repelit vois kyllä olla sillä kivoja. Niitä pitää kyllä muistaa ostaa. Kun mä nyt katon, että menkö mä... Kun mä voisin mennä tuossa hakemaan ton fossiilin varmaan.
Mä voisin vaikka niin tehdä. Ennen kuin mä siis jatkan tonne yläroutelle. Ai täällä oli joku... No vittu, se näki mut tässä kohdassa, niin mun pitää kiertää, kun mä en pääse tonne. Tää meni kyllä aika höpsösti. Täällä on yksi Pokemon. Oho, kaksi! Yleensä nää rangeria ei ole vaan niinku yksi. Dynamo. Tää oli viimeksi aika perseestä. Tää on vaan vaadas ottaa se Flame Wheel. Mä sitten Oldspeeda, kun polttaa jotain. Oldspeeda. Nyt vaan shotti. Hyvä. Okei, se oli kriitti. Vielä parempi. Driftaile leveliä. Sandstorm damage ja Rose Raid. Ja me jatketaan tällä. Vanhastaisiko Flame Wheel tonki? Polttaja on ihan vitun hyvä. Joo, kyllä polttaja on ihan vitun broken. Kumminkin Flame Wheel vanhastaa Grass Typeit. Niin mähän en siis oleta mun Fire Typein, että se vanhastaa Grass Typeit niin ikinä. On ihan Raspberry. Se on ihan hyvä kans. Mä tärkeä joku rangeri. Polttaja hoitaa senkin. Ei, tää me hakattiin. Meillä unohan näet, kukaan me ollaan hakattu, niin vaikka kuin nopein. Ja täällä jotain. Vai onko? Tää onkin täällä joku. Embargo. Aina mun pitää katsoa ne TM-t joku puoli vuotta sitten. Oi helvetti, taas pääs unohtumaan. Tää on Optifi. Se on kyllä aika huono, mutta eihän... Haukkailee oppii sen. Vitut, millään Sandattackilla enää mitään tehdä. Tää Tiefi on tässä kenessä huono, mutta se on Dark-tyypin liike. Joka on fyysinen. Se Retaliatekin voisi olla aika hyvä, mutta nyt kuitenkaan sitä pistetään. Rocksmash on TM. Mä sekin pääsee aina unohtumaan. Polttaille se voisi itseasiassa olla ihan hyvä. Sillä ei kuitenkaan ole mitään muuta liikettä kuin Defense Curlin tilalla. Voidaan opettaa, kun se on TM. Noi, oliko täällä vielä jotain muuta? Pääseekö täältä pois? Ei. Niin mä sanoisin, että me ollaan nyt tää aavikko käyty. Vai, eikö täällä ole kai vielä joku? Eikö tää me hakattiin? Vittu, mä oon varmaan käynyt jokaisen treenerin luona silleen, että täällä on vielä joku, mutta... Sitten me ollaankin hakattu se jo. Okei, okay, Elektrossi. Kyllä mä nyt oon ehkä sitä mieltä, että mä voisin tästä lähteä kuule käymään siellä... Mikäs tää on tää... No se kaupunki, missä on se tokasali. Me saadaan toi fossiili siellä niinku muutettu Pokemoniksi. Ja meihän ei oo sieltä kaupungista mitään napattu, niin se on sallittu. Että katsotaan sitten siellä kaupungissa. No niin, ja nyt ollaan... täällä Nacrene Cityssä, ja se on kai täällä se vitun tiedemies jäbä, kuka sen fossiilin muuttaa. Olisiko tää? Ei. Olisiko tää? Ei. Voi pitääkö mun puhun näille? Okei. Okay. No niin, olisikohan tää randomisoitu, vai onko se vaan se? Sain vain että trausii. Voi vittu. Just mietittiin, että olisiko... Kyllä vittu trausille nickname. Female trausi.
Eihän me kuule laita, että mä oon ennenkin käyttänyt tällaista hyvää nimeä kuin Dominoija, mutta tää on nainen, niin... Domi... Vittu, et noi... Ei kun mun pitää laittaa Dominoi... Noija Tarmu, tää on... Dominoita! Vittu, mikä nimi... Domi... Vittu, mä nyt... Mä ajattelin sen siihen, Domi, ja sit niinku noita. Et niinku noita sellainen vitun... Kyllä te tiedätte, mut sit se olikin niinku Dominoita, niinku niis vitun valikoita, saatana. Mennääs kattoo, mikä level se on. Se on iso levelisempi kuin vittu... Kukaan muu. Drowsy. Poison, mitä medite? Attack power. Psybeamit löytyy ja tää on miinus special attack white smoke. No siis vaikka Dominoita on ihan vitun ebin, mä sanoisin, että meidän mani on parempi. Heitää toi boksille nyt ihan niinku... Muuten vaan. Tää jaksokin taitaa olla sille aika pitkä, että vois... Dominoja... Dominoita! Dominoija olisi niinku ihan liian järkevä kuitenkin. Tehdään Dominoita tänne boksille. Odottamaan sitä hetkeä, että mani kuolee. Tai me voitais nyt vaikka lopetella tähän, mä menen takas sinne routelle ja sit siitä jatketaan sinne ylöspäin, mistä päästään sinne uuteen kaupunkiin sitten ensi kertalla. Ja se oli Onni AMV Studios. Heippa!